Olen vakuuttunut siitä, että nyt jos koska on muslimien evankelioimisen aika. Maapallon laajuista evankelioimistyötä ajatellen kristittyinä olemme laiminlyöneet suuren osan ihmiskuntaa. 93% meistä julistajista julistamme niille, jotka ovat jo kuulleet evankeliumin, ja vain 7% osa tovereistamme julistaa Jeesusta niille ja heille, jotka hänestä eivät vielä ole kuulleet. Suurin osa näistä, jotka eivät ole kuulleet, ovat muslimeja. Heidän evankelioimisensa ei ole mahdottomuus, koska Jumala on rakastanut koko maailmaa. Ja siksi kristittyinä tarvitsemme ei vain silmien, vaan ennen kaikkea sydämen avausta, voidaksemme antautua Kristuksen pelastavan rakkauden välikappaleiksi, jotta Jumalan suuret suunnitelmat myöskin muslimeihin nähden toteutuisivat. Onhan kirjoitettu: sinä päivänä on oleva valtatie Egyptistä Assuriin, ja Assur yhtyy Egyptiin, ja Egypti Assuriin, ja he, Egyptiynä Assur, palvelevat Herraa. Sinä päivänä on Israel oleva kolmantena Egyptin ja Assurin rinnalla, siunauksena keskellä maata, sillä Herra Sebaot siunaa sitä, sanoen: siunattu olkoon Egypti, minun kansani, ja Assur, minun kätteni teko, ja Israel, minun perintöosani. Ja edelleen ilmestyskirjasta: tämän jälkeen minä näin ja katso, oli suuri joukko, jota ei kukaan voinut lukea, kaikista kansanheimoista ja sukukunnista ja kansoista ja kielistä. Ja ne seisoivat valtaistuimen edessä ja karitsan edessä puettuina pitkiin valkeihin vaatteisiin, ja heillä oli palmut käsissään. Ja he huusivat suurella äänellä sanoen: pelastus tulee meidän Jumalaltamme, joka valtaistuimella istuu, ja karitsalta. Näin on Jumala suunnitellut, näin on Jumala ilmoittanut, ja jotta tämä toteutuisi, viekäämme sana Jeesuksesta muslimeille nyt.